oikein paljon onnea. 173-vuotias Jyväskylän kaupunki. Teatterikone tahtoo onnitella Jyväskylän kaupunkia laulamalla kaupunkilaisilta huolia pois. Otetaan jo pieni varaslähtö ja nyt tänään on maanantai 15.3. ja keskisuomalainen on meillä tässä. Yleisön osaston huolet lauletaan nyt tänään taivaan tuuliin. Laulu on tehty 2 minuutissa ja tämä on sen ensiesitys. No niin. Miksi? Kirjoitelkaa Facebookiin, blogiin lähtevänne lomareissulle. Korot ovat valveutuneita, turha itkeä tavaran perään sitten. Turha itkeä sitten. Sairaat vanhukset voidaan helposti karkoittaa, mutta rikollisia ei lain mukaan pysty karkoittamaan. Olisikohan laissa korjattavaa? Mitä ne nykyiset ekovessapaperit, joista menee sormin läpi ja tulee 5-kertainen määrä moskaa WC-pyttyyn? Kysyy Kirsi. Kirsi kysyy. Miksi moskaa WC-pyttyyn? Kirsi kysyy. S-ryhmän kaupat, älkää tehkö virhettä. Kauppoihin ei pelkästään ruotsalaista maitoa. Suomi-Ruotsin kilpailu. Suomi-Ruotsin kilpailu. Hei! Olemme niin valmiita arvostelemaan ja lyömään kukkoa selkään. Lyömään kukkoa selkään. Mutta kovin kyvyttömiä vilpittömään rakkauteen. Miksi? Vilpittömään rakkauteen. Miksi? Kovin kyvyttömiä. Niissä mersuissa on vilkut sökönä. Vai onko lisää varusteet? Vai onko vika penkin ja ratin välissä? Kysyy toinen automerkki, että mitä? Ostan halpaa Arlan maitoa. Pakkaavathan työnantajatkin ulkomaalaisia ja unohtavat aidot suomalaiset. Sanoo suomalainen. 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 Olemme niin valmiita arvostelemaan ja lyömään kukkoa selkään. Kukkoa selkään. Mutta kovin kyvyttömiä vilpittömään rakkauteen. Lentää tekarit suusta. Kun ajaa autolla ja siivottavaa risteykset lumesta. Joka talvi sama juttu. Joka talvi sama juttu. Joka talvi sama juttu. Lentää tekarit suusta. 1000 henkilöä. Olisiko yhteen neuvottelun paikka? Kyllä. No mistä näitä kulttuuritiedottomia vaikuttajia onnistutaan haalimaan? Jyväskylään on se uskomatonta. Miksi? Olemme niin valmiita arvostelemaan ja lyömään kukkoa selkään. Lyömään kukkoa selkään. Mutta kovin kyvyttömiä vilpittömään rakkauteen. Kiitos. Kiitoksia. Oikein antoisaa Jyväskylän päivän jatkoa.